No niin, tästä piti tulla hieno intro. Olin suunnitellut, että laitan dronen tuohon kivelle. Siinä sitten introspiikit ja lähden sitten lennättää sitä. Mutta mitäs kävikään? Kirkkaalta taivaalta yhtäkkiä alkaa ukkostaa. Mutta tosiaan olen nyt saapunut Drammeniin, Norjaan. Tänään on lauantai ja sitten tuossa maanantaina eli yli huomenna lähdetään sitten Vähikseen kanssa huippuvuorille. Vähän nyt tässä jännittää, että mitäs tän ukkosmyräkän kanssa käy. Sen piti tulla vasta huomenna, mutta näyttäkin, että se tuli jo tänään. Tossa toisaalta jyrisi kyllä aika kaukana, että salaman ja jyrähdyksen välissä oli semmonen 7-8 sekuntia. Et ei se nyt ihan tässä päällä ole. Mutta vähän ikävästi kastuin. Sukatkin on märät. Ikävää. Tässä nyt kun vielä odotellaan, että mitä tämä sää tästä oikein käyttäytyy, niin voisi hiukan kertoa, että mistä tämä matka-idea nyt oikein sitten saikaan alkunsa. Eli tuossa noin viikon alussa maanantaina käytiin Vähiksen kanssa lounaalla ja siihen kertoi, että on löytänyt tämmöiset aika hyvän hintaiset liput tuonne huippuvuorille Oslosta. Ja sitten siinä niin Vähis taisi ostaa liput jo sitten heti perään tiistaina ja mä siinä vielä hetken mietin. Sitten jo keskiviikkona sitten on itsekin liput. Ja tosiaan tänään on lauantai, et ei siinä ihan hirveästi ollut aikaa sitten niin kuin mähkiä ja miettiä. Aika nopeasti siitä sitten varattiin kaikki tarvittavat hotellit ja muut tarvittavat. Se sentään on hyvä, että nyt kun on nämä matkustusrajoitukset, niin eipä kyllä ollut mitenkään tunkuu yhtään mihinkään hotelliin tai muuhunkaan. Nyt mä tässä vielä tämän lauantain ja sunnuntain fiilistelen täällä Drammenissa tätä näin norjalaista luontoa ja muutenkin norjalaista meininkiä. Sitten maanantaina nähdään Vähiksen kanssa tuolla Oslon lentokentällä. Ja tää Drammenhan on itse asiassa tämmönen pienempi kaupunki tässä ihan Oslon lähettyvillä. Ja tänne pääsee helposti lentokenttäjunalla suoraan sieltä. Tää on sen lentokenttäjunan viimeinen pysäkki. Tää on täällä vähän enemmän syrjässä tää Drammenin kaupunki. Että täällä ihan hirveästi mitkään muutkaan matkailijat sitten piinaa. Täällä saa aika rauhakseen olla muutenkin. Tosi mukava paikka. Ja oikeastaan tuossa sitten kun sillä lentokenttäjunalla tulin, niin tuossa Oslon jälkeen konnari tuli sanomaan, että hei, sä oot muuten nyt tai junan ainut matkustaja. Kaikki muut jäi Oslossa pois. Että sitten tuossa noin skipataan kaikki muut asemat tuosta välistä ja mennään suoraan tonne Askeriin, mistä sitten mulla oli sitten vaihto tuohon bussiin, joka vei mut tänne Drammeniin. Ja oli kyllä oikein hyvä palvelu, Flytoget voin suositella. Siellä sitten Askrin asemalla, siellä oli heti yksi tyyppi vastassa, mutta siellä sitten ohjeisti oikein, että hei, tässä on tää bussi. Ja sitten mulla oli ihan privaatti bussikin tänne Drammeniin, nyt kun tänne ei muita matkustajia ollut. Ja saattaa olla tuolla noin huippuvuorillakin aika hiljasta tuon noin turismin puolesta. Kun ei sinne oikein muut kuin Pohjoismaan kansalaiset miinus Ruotsi edes pääsekään tällä hetkellä. Se ukkosrintama meni tosiaan ohi. Se nyt jyrisee tulla todella kaukana enää. Joten mä jatkan tästä näin mun matkaa ylöspäin tai eteenpäin. En mä tiedä minne mä oon menossa. Jonnekin päin mä oon menossa. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Tossa oli aika hieno tommonen kanjoni ainakin. Ja no, on tää luonto muutenkin tosi nättiä. Ei se mitään hirveitä kanjoneita tai muutakaan tarvii. On tietty kiva lisä, mutta kyllä mä nautin.
Hitto kun uikkari tää pyyhä unohtu ottaa mukaan. On tää kyllä vaan niin jepa. Ei edes tää vesisade taas haittaa. Kyllä se kuivuu kuitenkin. Haha, Svalbard, Longyearbyen. Tulee auto, ei jäädä alle. Täällä on heti ensimmäisenä, kun pääsee lentokentältä ulos, niin varoituskyltti jääkarhuista. Ja Vaasaan kyltti. Miksi kaikista mahdollisista paikoista Vaasa? Nyt sit, no niin. Tämmönen. Ilma on about 500, ehkä 6. Mennään seuraavaksi kylään ja majoittumaan. Saavuttiin majoitukselle, lyhyt bussimatka takana. On muuten persoonallisen näköinen majapaikka. Mä katsoin, mikä hyvä niinku varastoaluetta on, mihin meilläkin oikeetettiin. Tähän se vissiin on. Melkoinen mesta. Ja täällä on reception. Katsotaan minkälaiseen parakkiin mennään yöpymään tällä kertaa. Näitä on nähty. Joo, on tää kyllä aika erikoinen paikka lähteä tälle keskellä kesää. Tämmönen äkkilähtö. Toiset lähti Teneriffalle tai Kyprokselle, mutta me päätettiin lähteä Huippuvuorelle mahdollisimman pohjoiseen, missä on ainakin kylmää. Joo, tämmönen hyvä rantaloma kohde. Onneksi ei liikaa huippuja näy täällä tällä hetkellä, kun on vähän pilvien peitossa. Sitten ei pääse sillä vitsailulla mihinkään tässä. Jep. Ei ole ihan vielä huippunäkymät. Kato, ensimmäistä kertaa täällä näen kaksi autoa liikkuvan samaan aikaan. Samalla tiellä. Ei ole paljon liikettä ollut. Tuolla on aika hyvät maisemat. On harmi, ettei se droneellinen täällä. Ja sitten kun mennään tuonne ottaan kohta kuvia, niin täytyy tarkennuspiste valita oikein, kun täytyy ottaa toi Fjord Focus. Ja vitsi oli siis siinä, että ne on fjordeja nämä vuonot. Joo, kyllä. Mä kuulin tän vitsin toiseen kertaan ja se on silti ihan yhtä hauska vieläkin. Ai että. Näistä huippuvitseistä pääsi nauttimaan myös paikallinen kaverimme Erkka. Erkka tiesi paljon Huippuvuorten mielenkiintoisesta historiasta ja kertoi myös omia tarinoitaan ja kokemuksiaan Longyearbyenissä. Muun muassa hän kertoi siitä, miten paikalliset lapset tekevät pientä lisätienestiä keräämällä kaivoksilta arvottomia hiilenpaloja ja myymällä niitä sitten risteilyturisteille kovalla hinnalla. Myös muut käytännön asiat, kuten jääkarhuvaara-alueiden rajat, tuli siinä sitten heti tutuksi, kiitos Erkan. Huippuvuorillahan edellytetään kantamaan kivääriä mukana, mikäli mielii mennä asutettujen alueiden ulkopuolelle. Tämä koskee siis myös turisteja. Myös muita villieläimiä tulee kunnioittaa. Vaikka poroja ja napekettuja kulkeekin Longyearbyenin kaduilla, pidä riittävä etäisyys, äläkä häiritse luonnon rauhaa.
Väliaikaiset aseenkantoluvat myös turisteille myöntää huippuvuorten kuvernööri eli Sysselmannen. Me kuitenkin lähdettiin huippuvuorille niin lyhyellä varoitusajalla, ettei Sysselmannen olisi millään kerennyt käsittelemään hakemuksemme kaikkine liitteineen virka-aikansa puitteissa. Järjestetyllä kierroksilla on sentään asemiehet tai naiset matkassa mukana, joten oma asetta et niille tarvitse. Mekin osallistuimme risteilylle Pyramideniin, vanhaan neuvostoliittolaiseen kaivoskaupunkiin. Siitä lisää ensi jaksossa.